Myyjä Mikko tilaa langattomia laitteita valmistajalta. Tuotteet ovat houkuttelevia ja Mikko saa ne myytyä hetkessä. Laitteet eivät kuitenkaan toimi odotetulla tavalla. Ne eivät täytä langattomien laitteiden EU-alueen vaatimuksia ja aiheuttavat häiriötä toisilleen. Asiakkaat ovat tyytymättömiä ja palauttavat tuotteensa. Toisaalla kauppias Kaisa tilaa laitteita valmistajalta. Hän varmistaa, että tuotteet vastaavat EU-alueen vaatimuksia. Tuotteista löytyvät EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus ja CE-merkintä sekä muut vaaditut dokumentit. Kaisa on tyytyväinen, kuten myös asiakkaat. Kun olet ostamassa langatonta laitetta, varmista, että tuotteesta löytyvät seuraavat asiat. EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus tai sen lyhennelmä. CE-merkintä. Käyttöohje suomeksi ja ruotsiksi. Jos laitteen käyttöön liittyy rajoituksia Suomessa tai käyttö vaatii radioluvan, siitä pitää kertoa pakkauksessa ja käyttöohjeessa. Kysy lisätietoa myyjältä. Jos radiolaitteen käyttö vaatii radioluvan, hae sitä Viestintävirastosta. Lisätietoa langattomien laitteiden käytöstä saat Viestintäviraston verkkosivuilta.